No niin, täällä puhuu Savon ääni. Ja nyt katsotaan vähän levyjä Amerikan ääneltä. John Fogerty. 4 parasta albumia mieheltä. Ja mulla ei olekaan. Vielä, mutta hommaan ainakin pari. Revival vuodelta 2007 se on saatava. Ja sitten vuodelta 2004 Deja Vu, joo. Että ne minä hommaan vielä. Mutta tässä on parhaat. Minun mielestä. Makuja on monenlaisia. Ja innostuin kuuntelemaan John Fogertyä niin Morten Tubin videosta Blue Ridge Rangers albumi-esittelyssä. Siitä innostuin ja nyt on kuunneltu aika paljon tätä. Jälleen kerran. Ja ei näistä vanhoista jörmistä pääse ikinä eroon. Nämä on kuolemattomia. Ei sille maha mitään. Ja kaikkihan nyt tiedetään, että John Fogerty tuli tunnetuksi yhtyessä Creedence Clearwater Revival. Ja CCR hajosi vuonna 1972. Ja sitten tämä Fogerty niin soolo-uralle. Ja siinä alussa oli heti näitä lakitaisteluja yhtyetoveritten kanssa ja levyyhtiön kanssa ja näin poispäin. Ja varmaan sen takia se ensimmäinen albumi tosiaan oli niin, että siinä ei ollut edes kannessa John Fogertyä lukenut. Se oli pelkästään Blue Ridge Rangers. Mutta sitten tuli tämä, toka levy. 1975. John Fogerty. Ja tässä on miehen paras soloalbumi. Mutta kovan taistelun pitää tuon toisen levyn kanssa, mutta se katsotaan kohta. Ja tässä on vielä luovuus ja mieli hyvällä mallilla ja se näkyy tuossa musiikissa. Ja tämän levyn jälkeenhän se oli se pitkä tauko musiikin tekemisessä, että mies taisi masentua niin paljon, että innostus musiikkiin hävisi. 10 vuodeksi. Nämä on huhuja, mutta kyllä ne varmaan pitää paikkansa. Ja John Fogerty ja tämän Soul Sandsin, eli tämän Fantasy Recordsin tyypin kanssa, niin riitahan kesti helkutin kauan. Että se vei John Fogertyn rahat. Mutta en tiedä. Aina ei pitäisi nimiäkään kaikkeen laittaa ja näin poispäin, mutta eihän niistä aina tiedetä. Tämä on sekasotkunen taistelu varmaan ollut, mistä ainakaan minä en tiedä kaikkea. Miten tämä oikeasti on mennyt. Mutta myöhemminhän John Fogerty sai oikeudet omiin kappaleisiinsa myöhemmin sitten. Että lopuksi kaikki hyvin. Mutta nyt mennään asiaan. Kova rock-albumi. Ja hitti heti alkuun. Rockin' All Over the World. Hyvä kertosää ja tämän kappaleen tietää varmaan koko maailma. Tämä on radiossa saanut todella paljon. On coverita tehty ja näin poispäin. Ja sitten täällä on semmonen kappale kuin Traveling High. Siinä on hyvä kappale. Lonely Teardrops. Siinä on myös hyvä kappale. Ja B-puolelle hypättään, niin siellä on levyn paras kappale. Ja minä olen aina tykännyt tästä kappaleesta. Aivan mahtipontinen, semmonen melodinen rock-kappale hyvällä kertosäillä. Ja Fogerty laulaa erinomaisesti. Siis ainahan se laulaa hyvin, mutta tässä varsinkin aivan mahtavasti. Almost Saturday Night. Aivan mahtava kappale. Ja heti perään hyvä kappale Where the River Flows. Sitten Sea Cruise. Helkut, että on kova rockipale. Oikein semmoinen tiukka kappale. Sitten on nuo 2 viimeistä on tuommoista rauhallisempaa, mutta ihan hyviä kappaleita. Dream Song, Flying Away. Että tämmönen pläjäys heti toka-levyyn. Jee. Ja sitten tuli se 10 vuoden tauko. Niin kuin sanoin tuossa, puhuin sitä, että lopahti se into. Mutta sitten tuli tauon jälkeen helvetin kovaa levyä. Tämä oli Billboard 1. En muista oliko tämä levy, mutta ainakin joku näistä kappaleista. Saattaa olla tämä koko levy. John Fogerty, Centerfield. Ja Centerfieldhän on keskikenttäpelaaja, vai mitähän se tarkoitti baseballissa. Kopparia ja kansi viittaa siihen. Ja veljen kanssa lainattiin lapsena kirjastosta tämä. Ennen aikahan lainattiin kirjastosta, kun ei ollut omia levyjä tai ei ollut varaa ostaa levyä.
tai muuten vaan nauhoitettiin sitten C-kasetille, niin kirjastosta tämä lainattiin aikoina alun perin. Ei tätä vaan, se on pallahtettu se levy, tämä on ihan itse ostama. Ja tässä on helkutimoinen hitti heti alkuun. The Old Man Down the Road. Siinä on tiukka rockipale. Että tällä levyllä niin Fogerty on iskussa taas. Minun lempikappale on seuraava kappale tältä levyltä. Todella tiukka rock-kappale. Rock and Roll Girls. Todella hyvät kitarat on tuossa ja meininki. Sitten, Sitten on hyvä kappale, tuo viimeinen. Oikein semmonen rankka kappale. Mr. Greed. Ja tämä on herjailua sille rahan viejälle, ahneelle, Saul Zantzille. Että on se ollut äijä. Mutta ei se ihan tyhmäkään tyyppi ole ollut. Ja sehän on tuottanut elokuviakin. Nyt pitää pakko sanoa tähän väliin. Elokuviakin on tuottanut muutamia, ei hirveänä, jonkun verran. En nyt tiedä tarkkaan paljon, mutta jonkun verran. Ja ainakin yksi tunnetuimmista on tämä, mikä tämä oli? Yksi lensi yli käenpesään, niin sen on tuottanut Saul Zaentz. Että ei se ihan turha äijä ollut. Mutta Mr. Greed. Sitten nimikkokappale, Centerfield. Helvetin hyvä melodinen tuo rockipale. Että se on hyvä kappale. Ja sitten tuo jopa huvittava kappale ja herjas kappale taas Saul Zaentzille. Tätä kuunneltiin teininä niin kaverin kanssa ja naarettiinkin jopa tälle. Kun me tiedettiin jo silloin, ei ollut internettiä, mutta jos tämä oltiin tuo historia opiskeltu, että se on tuommoinen, joka on vienyt John Fogertyllä rahat. Once Can't Dance. Eli tämä kappale kertoo tästä Saul Zaentzistä. Tässä on nimi muutettu, ettei tuo oikeusjuttuja, mutta tästähän tuli oikeusjuttu. Sehän muutettiin tuo nimi, joku tämmöinen siinä oli. Tästä tuli oikeusjuttu. Saul Zaentz nosti syytteen kunnian loukkaamisesta näistä kahdesta kappaleesta, että on kunnianloukkaus tapahtunut. Ja sitten, tämä on ihan huvittavinta, Saul Zaentz nosti oikeuden John Fogertyn plagioinnista. Aatelkaa, oman kappaleensa plagioinnista, tämä The Old Man Down the Road. Että Fogerty on plagioinut sen alkuperäistä toista kappaletta CCR-ajoilta, kun tämä Zaentz omisti ne oikeudet, kappaleiden oikeudet, niin tämä on niin huvittava, että nostetaan syyte plagioinnista, jonka hän itse muusikko on tehnyt aiemmin. Että nyt en kyllä muista, mikä se kappale oli. Nyt tuli ihan blackout. En muista. Nyt pitää kyllä tarkistaa tämä videon jälkeen. Mutta joka tapauksessa tämmönen huvittava juttu tähän niinku on Saul Zaentziltä, että nostetaan syyte plagioinnista mieheen, joka on itse tehnyt sen kappaleen aiemminkin. Mutta tämmöistä Mr. Greed. Ja tässä levyllä kyllä näkyy tämä, mitenkä patoutunut Fogerty oli tuohon Fantasy Recordsin tyyppiin, Saul Zaentziin. Mutta lopputulos erittäin hyvä. Helvetin hyvä levy. 1985. Ja sitten mennään vuoteen 1986. Eye of the Zombie. Ja tämähän meni, onhan tämä niinku John Fogerty, kyllähän sen tunnistaa, ja onhan tässä niinku John Fogerty elementit kaikki kasassa, mutta tässä haettiin vähän niinku ajan henkiä. Tässä on sähkörumpuja ja tämmöistä mukana, mutta ei minua haittaa ne. Että kyllä sähkörummutkin käypi hyvin tietynlaiseen musiikkiin, ja minusta ne tällä levyllä ihan menettelee. Menettelee. Että tätä pidetään niinku Fogertyn huonoimpana soololevynä. Mutta kyllä minusta niin tämä voittaa niitä uudempia levyjä, mitä on ne uudemmat. Että semmoista. Hyviä muistoja on tästä levystä itsellä. No, nimikkokappale, Eye of the Zombie, helvetin hyvä kappale. Taas rupeaa hämärän, ei näe mitään. Headlines, hyvä kappale. Knocking on your door, hyvä kappale. Sitten tämä on hyvä kappale. Change in the weather, tuo hyvä kappale. Tästä on
uudemmalla levyllä oli se uusi versio. En ole itse edes kuullut sitä, mutta tästä on tehty uusi versio, jos muista oikein. Ja tuo on hyvä kappale. Soda Pop, Soda Pop. Tuo on hyvä. Semmonen rallattu svengi-kappale, että tuosta tykkään. On sitten vähän huvittava, mutta hyvä se on. Ja tuo viimeinen kappale on hyvä. Sail Away. Semmoinen raahollinen kappale, mutta helkutin hyvä. Tykkään paljon tuosta kappaleesta. Että kyllä minä sanon, että jatkon, että pätkähti. Hieman erilainen, mutta kyllä sieltä Fogerty niin esiintyy ja löytyy. Ja kannethan tässä on minusta ihan helkutin hienot. Jos ei muuta ole, niin kannet ainakin on. Tai annetaan anteeksi jotkut sähkörummut tuolla seassa. Mutta sitten mennään helkutti, niin minä olen näistä Ysärin tärkeimmistä levyistä tehnyt videoita ja kaikkea, niin minä ihan menin shokkiin, psykoosiin, että Herran Jumala, John Fogerty, Blue Moon Swamp löytyi tuolta hyllyssä, että Herran Jumala, tämähän on ehdottomasti yksi tärkeimpiä levyjä 90-luvulta. Tämä kun ilmestyi, niin minähän ostin heti välittömästi CD-nä. Ei tästä vinylypainosta silloin tullutkaan, jos muista oikein. Mutta joka tapauksessa niin vinylyt oli ihan kuopattu vuonna 1997, että CD oli se juttu. Niin minähän ostin heti tämän ja muistan kaveriporukissa vielä puhuttu, että pörkele, nyt on Fogerty kunnossa, että nyt on tullut kovaa rock-albumi ja vuoden kovin rock-levy perhana. Ja varmaan olikin sinä vuonna vuoden kovin rock-albumi. Että tämä on kunnon swamp-rockia, kirjaimellisesti. Ja tässä niinku, sanotaanko näin, että osittain CCR syntyi uudelle ilman taustamuusikkoja tai CCR muita jäseniä. Että tässä niinku on CCR ja sitten semmoista tiukkaa John Fogertyä, rankkaa rockia Fogertyä. Tuo avauskappale on just tämmöinen CCR-tyyppinen biisi, melodinen semmoinen hyvin rullaava kappale, rockipale. Satyr Streamline, helkutin hyvä avaus levylle. Sitten on tiukka kappale, lähtee oikein jämäkästi. Hot Rod Heart, siinä on tiukka rock-kappale. Ja sitten on tuo neloskappale tässä 110 in the Shade. Siinä on hieno kappale, aivan mahtava kappale. Siinä on levyn parhaimpia kappaleita. Ja mennäänkö B-puolelle suoraan seuraavassa? Helkutin tiukka kappale. Ja tällä levyllä nyt Fogertyllä oli kyllä meininki kohilla. Tämä on niinku normaalia rankempia kappaleita jopa. Niin kuin tämä Walking in a Hurricane. Perkele mitkä kitarat ja kaikki. Aivan mahtava kappale. Aivan mahtava kappale. Swamp River Days. Rambunctious Boy. Mä en osaa edes laasuakka, mutta kyllä te ymmärrätte, niin helkutin melodinen kappale tuokin, semmoinen rock-kappale. Rambunctious Boy. Jotenkin noin se lausuttu. Mutta on hyvä kappale. Joy of My Life. Ja tämä kappale on helkutin kaunis kappale. Tästä on tehty cover-kappaleitakin. Ja tämähän oli omistettu, tai kertoi sitä Fogertyn vaimosta. Kyllä se näin oli. Fogertyn vaimolle tehty kappale. Blue Moon Nights, Bad Bad Boy. On tiukka levy. Blue Moon Swamp. Kuin eilinen. 1997. Ja alussa sanoin, että vai höpisinkö minä jotain. No joka tapauksessa niin mietin, että kumpiko näistä on kovempi. Niin kyllä minä tämän vielä valihen, mutta voisi olla tämäkin. En tiedä. Voi jo sopia, että ne on yhtä kovia. Kova äijä ainakin on John Fogerty. Että kannattaa hommata ainakin nämä 4 mieheltä. Aivan mahtavia levyjä. Tietenkin unohtamatta CCR. Aina puhutaan, että John Fogerty oli CCR ja näin poispäin. Ja että olisiko, no en tiedä. Kyllä minä sanoin, että niinku yhtyen, kyllä se yhtyenäkin oli kovaa niinku CCR. Ei se pelkästään niinku John Fogerty ollut se CCR, että kyllähän ne oli ne muutkin siinä, Tom Fogertyt ja Stu Cookit ja kumppanit, niin kyllähän se oli yhtyenä helvetin hyvä. Että
Ei se pelkästään niin kuin John Fogerty ollut, vaikka aina puhutaan, että John Fogerty, keulahahmohan se oli ja näin pois, vaan joka monessa bändissä on keulahahmo, mutta oli se yhtyönä niin kuin helvetin kovaa. Mutta kyllä Fogerty näillä soololevyilläkin näytti, että kyllä yksinäänkin tulee hittiä ja menestystä. Mutta miehellä oli niin paljon noita lakijuttuja tuo helkutin Mr. Greedin kanssa, että se varmaan verotti voimia. Mutta eikä tässä. Ottakaa kuunteluun nämä levyt. Kiitos. Palaillaan.